Peta, maton sänky. Mä en tiedä näkeeks musta, mut mulla on ollut aivan rankka päivä. Moikka! Tässä videossa me käydään läpi vähän mun Espanjan ostoksia. Nimittäin niitä tuli ostettua muutama. Ja siis tää on toinen kerta, kun mä kuvaan tätä videoa, koska minä tyhmänä poistin vahingossa ne materiaalit muistikortilta. Ja hei, jengi muuten kyseli viime videossa, älkää kysykö siitä viime videosta mitään. Että onko mulla smiley? Kyllä on. Ja ei sattunut yhtään, ei sattu vieläkään. Hampaidenpesu onnistuu todella hyvin, syöminen onnistuu. Joo, anyway, mennään katsomaan mun ostoksia. Okei, ekana on tämmönen raidallinen housupuku. Siinä on niinku harvoit raitoja ja sit se on muuten niinku tommonen musta tai tumman harmaa. Se ei oo niinku silleen oikeesti mustan värinen, vaan se on semmonen niinku haalea musta. Eli tumman harmaa. Ja sit siinä on tommonen tosi suuri V-aukko, että tota ei nyt oikein voi missä vaan käyttää, mutta tykkään sit tosi paljon. Ja sit siinä tuli vyö, mutta mä vähän niinku hävitin sen jo. Mä en muista näiden kauppojen nimiä enää, mutta Espanjasta ostin sieltä Siamaalista varmaan suurimman osan. No sitten tämmönen bling bling glitter paljetti mekko. Ja sit siinä on tommosia ihme hapsuja ja sit se kivaltelee tolle kivasti. Mä ostin toi oikeesti sen takia, että se oli niin suuressa alennuksessa. Ei kerrota kellekään. No sitten tämmönen keltainen crop top, olkaimeton crop top. Mä en tiedä näitä termejä, mutta toi oli tosi ihana. Ton mä tilasin netistä ennen sitä matkaa. Se ikin tullut, toi olisi ollut niin kiva siellä. Mutta tosi tykkään tosi paljon. Toi on tosi chilli ja sitä voi yhdistellä tosi helposti asuihin, vaikka se onkin keltaisen värinen vähän tulee erilainen. No sitten tämmönen ihan basic musta kollegepaita, missä lukee Julie. Ja ton mä ostin vaan, koska mulla ei ole mustaa kollegepaitaa. No sitten toinen kollegepaita, tää on vähän isomman kokoinen. Tää on tämmönen Pepsi-paita, tää on harmaa. Ja sit siinä on tommosta sinistä ja punaista niinku Pepsin logossa on. Ja sit siellä lukee Pepsi. Tota mä en oo käyttänyt kertaakaan vielä. Mä en tiedä, miksi toi on niin chilli ja lämmin ja mukava päällä. Mä en oo vaan saanut jotenkaan yhdistettyä sitä, kun siinä on niin paljon värejä. No sitten tämä tilasin netistä. Someone's Baby paita keltainen. Mä oon ihastunut keltaisen värin ihan super paljon. Siis toi keltainen sävy on ihana ja sit toi teksti on aika cute. Totta kai mä en oo käyttänyt vielä, että niinku. No sitten mä tilasin kanssa uikkarit sieltä netistä, mutta ne ei kerennyt tulla ennen lomaa, niin tässä ne nyt ovat. Ja nää on tosi kivat, mä olisin niin halunnut nää sinne Espanjan mukaan, ja tosta on vielä alaosa, mutta niitä nyt ei tarvi erikseen näyttää, ne on niinku samaa kuvioa. No sitten tämmöinen lyhyempi teepaita. Siinä on nainen, joka polttaa tupakkaa, ja sitten siinä on keltaisella teksti. Ja tämänkin tilasin netistä, en saanut sitä Espanjaan mukaan. No sitten tämmöiset maastokuvioiset housut, nää on korkeavyöhtäröiset, ja nää on oikein tosi ihanat. Mä oon etsinyt pitkään tän tyylisiä vaatteita, housuja tarkoitan. Tän löytänyt ja sieltä mä löysin. Ja nää oli vielä joku 10 euroa vaan. Et niinku chillisti. Ja sitten tämmöinen ihan farkkufarkun värinen minihame. Tai hame tai mitä nyt haluukaan sanoa. Toki tilasin netistä, mutta se ei kerännyt tulla. Joten mä en tiedä oikeastaan missä mä käytän sitä, koska toi on tosi lyhyt ja sit siinä on vielä niinku noita reikiä. Ehkä joskus kesällä sitten. Mä ostin vähän samantyyppisen mustan hameen, farkkuhameen. Mä ostin sen Monkista ja se tuli mukaan Espanjaan ja siitä mä tykkäsin tosi paljon. No sitten vähän jotain muutakin kuin vaatteita. Nimittäin ihan sikahyvä hajuvesi. White tea ja mä ostettiin tää lentokoneesta. Mulla ei mitään hajua, mistä tätä saa. Voi googlettaa ton nimen. Mutta tykkään ihan sikana tosta hajusta ja meillä on vähän nyt rankkaa, koska äiti ja minä halutaan käyttää sitä molemmat, joten se on yläkerrassa, mä aina unohdan laittaa sitä ja mä pelattelen, että se loppuu ennen kuin me saadaan ostettua uusi. No sitten vastin tämmöisen sytkärin, mä en tiedä miksi, mutta mentiin käymään jossain minimarketissa. Mä käytin jostain niinku jotain herkkuja, kun oli hirveä sadepäivä, niin mä käytin jostain herkkuja ja sit siinä diskin vieressä oli tommosia sytkäreitä ja sit mä astin semmosen. En mä tiedä, mitä mä sillä teen, se on tuolla mun pöydällä lojunut. Ehkä kun matka muisto siitä, että wow, olin Espanjassa. Tämmöiset viininpunaiset korvikset. Siinä on 3 tommoista palloa. Ja ne on ihan sikakivat. Ja onneksi ostin. Ja sitten toiset on äitin korvikset, mutta mä periaatteessa käytän niitä. Siinä on kans tommonen pienempi pallo ja isompi pallo. Ja sen isomman pallon, missä siellä on reikä. Ja ne on mustan väriset. Ja ne on ihan sikakivat again. Ja mä varastan näitä. Mä ostin Espanjan Charasta. Mulle tämmöiset aurinkolasit, nää on ihan sikakivat, mä tykkään näistä, miltä näyttää, ja ne on semmoset, mitä mä oon etsinyt tosi pitkään. Mut mä hävitin ne. Joten minä marssin Suomen Stockmannille ja ostin uudet Stockmannille. Joten minä marssin Suomen Charaan ja kävin ostamassa nuo. Et
sitten siinä meni sitten. Musta tuntuu, että no oikeesti mä otin ne kotiin, mutta mä en vaan löydä niitä. Nyt kohta mä löydän ne, ja sit mulla on 2 lasit, ja sit mä en tiedä mitä mä teen. Mutta hei, ei muuta. Kiva, kun sä katsoit tämän videon. Kommentoi tuonne alas, mikä on sun lempparivaate. Me nähdään ensi videossa, ja katsotaan sitten pian. Moi moi! Hey, hey, what you know? Who's the fuck?